Hypixelistä videon, niin mennään tonne alkuperäiseen hubiin. Noniin. Saa täällä Spawnilla. Niin nää tätä peliä. Niin tällä kertaa näköjään tämmönen linnamappi näköjään. Tästä ei sitten tuu kauhean pitkää videoita, taitaa olla vaan ihan vaan tämä ja sitten jos tulee kuolema, niin sitten kyllä se on videon siinä. Tai joo. Tää kohta alkaa. Mennään tonne linnaan ensimmäisenä. Tässä nyt. Täällä turvallista. Hyvä kun teleporttia saa sitten edes. Lumipallo. Täällähän nää lumipallot. No tällaisia voi ampua. Koetaan jahtaa tuota, jos tulee sen helppoa. Tulee kuole. Mikä suojaa tuon muuta. Nyt nopeet. Me saatiin nää 36 kengät. Me ollaan nopeet. Eiku ei. Ihan 7 pelaajaa. Mä en kohta full takana. Ei, tulee kuolema johon. Saa yhdessä. Jos näet sitten. Joo, tuli kuolema. Kuolema tuli. Joo. Mitäs meillä on aikaa? Joo, meillä on ihan hyvin aikaa vielä. Eli tulee 15 minuuttia täyteen. Että YouTube hyväksyy. No mä mein minun videoni, koska se ei kestä 15 minuutin videoita tai niitä yli sen. Niin koetaan saada 14, niin menee justiinsa hyvin.
Ei tuu liian pitkiä. YouTube raivoaa. Ettei se raivoisi. Noin, nyt äkkiä jonnekin suojaa vaikka kerrostaloa. Mennään vaikka tänne suojaa. Mitäs nyt? Mitä nyt tapahtuu? Ei mitään tapahtunut vielä. Sitten pitää liikkua koko ajan, jos tulee se laavijuttu. Mutta sitten mä voisin kyllä mennä tuohon. Ei, tää on tää. Voi vittu. Hei, me vaan päästään nopeampaa, jos me mennään niinku... Aha, me teleportaillaan takaisin. Me ei voida mennä nopeampaa. Hyvä bugi. Ei. Yes! Otetaanko tonne tuo tornado menee? Ei mitään käy. Hyvinhän meillä vielä aika. Helmet. Ei. Tänne. Mitä tää? No niin, ja mä käytin se ihan tyhmänä kokeili. Just ei tästä teksturepäkistä ole mitään apua. Ihan vaan se takia huvikseen laitoin käyttöön. Näyttää kaikki vähän hienommalta, mutta eipä näy. Ehkä se purecraft, niin se on parempi. Mä kuolen! Miksi tää löytää? Hot potato. Ei mitään kuumasta perunasta. Ei mitään. Hot potato. Mitä hiilis? Tää tännekin käy. Teksturi näyttää ihan mitä sattuu. Joutuuko mitä No Tämä video alkaa nyt olemaan tässä. Juu, ette te näekään mua. No, tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Se on. Hei hei!